Soi kunniaksi luojan, nyt virsi kiitoksen. Tuon kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaisen. 3, 2, 1, mene! Ain vaali luotuja. Topias Nuutti Seuli, minä kastan sinun isän ja pojan ja pyhän hengen. Pyhän Jeesuksen Kristuksen arvo, Jumalan rakkaus. Ohjaa tuolta taivaasta. Avataan Kuopion hiippakunnan tuomiokapitulin Kristi. Tervetuloa esimerkiksi. Otetaan käsittelyyn kohta 11. Herra piispa, pientä muutosta siinä oli A-kohdassa. Tämä yhteisen seurantatyön johtajan virka ei ole määräaikainen, vaan tämä ikään kuin pesti siinä virassa on määräaikainen. Sen takia sitä sanamuoto on hieman muutettu siitä listasta, mikä viikko. Pieni liekki ympärilleen, hiljaa hehkuu lämpää. Pieni liekki meille kertoo, Jumala on lähellä. Me tiedetään, että on toisiakin siivellisiä olentoja kuin lintuja. Taivaan Isä on tehnyt hienon suojelusuunnitelman meille ihmisille. Hän on antanut meille suojelijoiksi enkeleitä. Tänään Kuopion hiippakunnan piispa Jari Jolkkonen, Kuopion kaupunginjohtaja Petteri Paronen ja Itä-Suomen aluehallintoviraston ylijohtaja Elli Aaltonen ovat varautuneet vastaamaan teidän kysymyksiinne. Kuopion hiippakunta koostuu 3 maakunnasta, Kainuusta, Pohjois-Savosta ja Pohjois-Karjalasta. Pohjoisessa Hyrynsalmella ja Suomussalmella nehän kuuluu poronhoitoalueeseen. Ja Kaakossa, Rääkkylässä ja Liperissä voit nähdä saimaannorpan. Lännessä Konnevesi ja Hankasalmi käy liitosneuvotteluja Jyväskylän kanssa. Ja idässä Ilomantsi on Pietarin itäpuolella. Terve, terve! Meillä on 54 seurakuntaa, meillä on noin 3500 pappia, meillä on 2000 kirkon työntekijää ja noin 440 000 ihmistä tällä alueella, eli aika iso lauta. Joo. Mitä meidän pitää tehdä tämmöisille nuorille? Ole hyvä. Hoitaa. Hoitaa. Entäs muuta? Suojella. Suojella. Pitää huolta ja suojella pienempiä, eikö niin? Ja se on tärkeää senkin takia, että meillä kaikilla olisi turvallista olla, mutta sen takia, että hyvä Jumala tahtoo suojella juuri niitä, jotka on meistä kaikkein pienimpiä. Eikö niin?
No sehän tarkastaa koko seurakunta. Kyllä pikkusen pelottaa, kun on mieslaulajissa, että pysyisi ääni kohdallaan sitä sunnuntaina, kun saadaan sille piispalle esittää lauluja. No kirkkohan on semmoinen keskeinen asema tässä yhteiskunnassa ja se meille luopi turvaa ja rauhaa se kirkko. Jeesus sanoo, ota minun ikeeni harteiksi. Minun ikeeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Siunatkoon sinua kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, ja pyhittäköön sinut palvelemaan Kristuksen kirkkoon aina ja kaikkiaan. Ylösnouseeseen Jeesukseen Kristukseen uskoen nousemme toimittamaan Liisa Annikki Lappalaisen siunaamisen. Liisa Annikki, maasta sinä olet tullut, maaksi pitää sinun jälleen tulla. Jeesus Kristus vapahtajamme herättää sinut viimeisenä päivänä. Tässä vaiheessa ei ole muuta lohdutusta kuin se evankeliumin lupaus, että taivaassa viimeiset tullaan ensimmäiseksi.